saattamalla kutsua tänne entisen työtoverini. Jonka kanssa on laulettukin ja tehty sitä sun tätä. Kyllä taisi tehdä Lisa Sorea. Hyvät naiset, Messinen, sä astut mikkiä. Messinen Perkulesta. Messinen. Pikkasen säätöä, koska ei olla laulettu tätä 40 vuoteen ja Markku Aro on se syy, miksi mä jäin tänne Suomeen. Älä puhua omiin. Voisitko ottaa noin pois, että saan sen unkoon, kun mä en sanat. Mutta mä en näe paljon kelloa sitten. Mutta sä osaat tämän unkoon. Terveisiä myös Radioääni Ruohonen, joka tämän järjesti, ja annetaan aplodit Kalle Ruohonen siellä. Hyvä Eeri. Ja ennen kuin aloitetaan, tehdään niin kuin maailman rundi. Otetaan semmoinen selfie, että olette kaikki mukana ja käydään ylös. Kaikki kädet ylös, kohta lammutetaan. Mä luulen sen sinne oteeksi. Joo, Messinen osaa tätä näin. Voi luola. Messinen. Kyllä se pysyy. Pysyy. Okei. Ei heilupaa. Nyt otetaan selfie niin kuin maailman oli. Ja sitten on sävelöi, mikä oli 40 vuotta sitten. Tämä on aivan liian korkeaa. Mä oon kaikki samasta, katsoit samasta sivulla. Niin kuin 57 vuotta sitten. Niin. Selfie, niin siinä pitää olla kädet ylhäällä, eikö niin? Kaikki kädet ylös. No niin, kaikki kädet ylös. Vielä aikaa uuden konhoon. Ota. Aha. Näin päin. Ota. Missä on koko yleisö? Huono vielä tekee. Ei mennyt hyvin. Sori. No niin. Kiitos ja... Alkaa mukaan. Vielä ehditään uuden kohdan tänä vuonna. Uuden kohdan. Oho. Joo, ja tää kappale on suunnan vieressä sun. Niin. Jos meidät voi, se kerran yhdistää, se soimaan aina jää. Kun eroihin, ihmiseltiin, sua hiljempaa jää laulamaan. Tää koko maailma on, joka on loppumaton. Näin on. Mut ilman lämpöä en mä ole onnellinen. Ei laulu soi. Kun sulta kuulla vielä sun, mä minä lähellesi painaudun. Ja sävelyn niin kumminkin yhteiseen. Kun sulta kuulla vielä sun, saat kuulla laulun unohdetun. Jos meidät voi, se kerran yhdistää, se soimaan aina jää. Kun eroihin, ihmiseltiin,
Sua pyydän vaan, ja laulamaan. No niin kaikki. Mun suotan tulla vieressun, perillä lähellesi panaudun. Ja sä menet niin kumminkin voile.